Hei kaikkia, mun se on Sakkapilistillä taas. Tervetuloa tänne Friday Night Funkingin pariin. Joo, te piditte ensimmäistä osasta todella paljon, joten tehdään toinen osa tätä peliä. Tässä on, joo, pikemmitä puheita, jos et tiedä, mikä tässä pelissä on kyse. Niin, kattokaa se ensimmäinen osa totta kai. Tosiaan viime kerralla otettiin tämä meidän seikkailu, ja tällä kertaa päätetään meidän seikkailu. Kuinka surullista se on. Viime kerralla vettiin viikko 1, 2, 3, ja fiilisteltiin musiikkeja. Ja ei se nyt mihinkään muutukaan tästä osassa. Tässä osassa mennään viikko 4, 5 ja 6. Täällä on muutama musiikki tai soundtrack, siis joka ei toimi vielä ja on rikki. Mä en tiedä, onko ne korjannut mitenkään niitä vielä, mutta jossain saattaa olla semmoinen, että se vaan skippaa ne. Mutta toivottavasti se ei nyt haittaa niin paljon. Tämä on kuitenkin beta-versio puhelimelle ja mä en tiedä, onko sitä virallista tekijöiltä. Tässä on, jatketaan viikko 4. Täällä on Satin Panties, Hide ja Milf. En mä ihan harde viitti laittaa. Tää on minä aika hankala meina. Mä otan normaalille. Vai vitsi, mä tykkään tästä, kun tulee toi blum ääni tosta. 3, noniin. 2, 1, 3. Noniin, mikä biisi? Niin tää on tää, joo. Oi, mulla oli ihan sikaa paljon aikaa viime kerrasta. Apua. Mulla on taidot ihan jäässä. Niin, tosta. Noi, nyt meni vähän paremmin. Tää on nyt joku... perana. Bad. Mitä hittoa, rauhoitu! Herran jumala, täällä tulee paljon näitä. Okei, tää on oikeastaan aika hyvä biisi, mikä täällä taustalla on. Niin toi on nyt... Mä en pysty puhua, pitää keskittyä pelaamiseen. Vitsi, tää laittaa asioita. Niin. Mä en oo pelannut sitä viime osaa. Mä en oo pelannut tätä peliä kertaakaan sen jälkeen kuin viime osa. Mittari mukaan mulle menee ihan hyvin. Mitä mä teen? Mä vedin tässä pari kertaa ohi. Spämmi! Spämmi osittain! Noniin, 50 missiä, oho! Niin tää on zombiäiti, kun viimeksi oli se zombi-isä silloin viikkoykkösessä. Mun pitää keskittää pelaamiseen. En mä pysty puhumaan. 56 missiä, huhhuh. Noniin. Tosta. Jes, se meni hyvin. Jes, mä päästiin ensimmäinen roundi. Mä muistan, että se toinen roundi taas on rikki tässä, että se ei ole vielä tässä puhelinversiossa toimi. Mä en ole varma, mutta se nähdään nytte. 56 missiä, huhhuh. Niin kun viikko 1 saa se zombi, tää isä, niin nyt on zombi äiti. Onks tää rikki? Ei, toimiks tää? Se selviää nyt, se selviää aina ensimmäisessä kohdassa. Tää toimii, okei, hyvä. Ota vähän ääntä. Noniin, pois sitä. Niin. Noniin. Kuka sinä netissä saa? Mun netti ei toimi oikein. Äläs nyt, kun netti on niin ihana. Sinä saa heti tietää, mitä toinen ajattelee. Ei suinkaan, mitä toinen näyttää. Anna olla jo. Kuka sinä netissä on? Okei, mä fiilan tää biisiä, noin. Silloin kun mä alan fiilaa biisiä, niin silloin lähtee hyvät rytmit. Kuten näette, mulla tulee shit tohon tekstiin. Voi pas! Tää yrittää parhaansa, mut mikään ei voi voittaa mua. Siis mä mahtava Sucker Place musiikkipelien jumala. Mua ei voi voittaa mikään. Sä oot niin hirvee herkki. Peleissä... Onnes mä pelataan sen verran paljon. En oo viime aikana pelannut paljon, mutta... Kuitenkin niinku pelannut aika paljon tätä peliä nytten, niin osaan jotain. Tosta. Ei perhana. Mä en ymmärrä noita tuplajuttuja. Mä en ikinä varmaan mitään. Nyt tulee paljon. Oh my god, tossa tuli paljon. Miten tossa tuli noin paljon? Keskity. Mä selviydyin just tosta. Ja se oli vasta kakkosta roundi. 64 missiä. Huhhuh, ja kombo ykkönen. Hyvin menee. Noniin, onks se kolmas biisi, mikä on rikki? Se selviää ihan kohta. 3, 2, 1. Onks se go vai? En mä vielä ymmärrä. Joo, kolmas biisi on rikki.
No niin, siinä oli viikko nelonen. Ei vedetty kolmatta roundia, mikä siinä olisi ollut. Se olisi ollut toi MILF-biisi, mutta se on nyt on rikki tässä puhelinversiossa tässä. En mä tiedä, onko tässä virallista tekijöitä tätä peliä, mutta hyvä, hyvin on ainakin tehty. Se on seuraavana viikko vitonen ja tää on tää jouluteema. Laitetaan normaali, olisiko kyllä hardilla? Mä vedän muuten hardilla. Jos mä vedän tän hardilla läpitte, niin joka ikinen teistä katsojista, jotka katsotaan videota tällä hetkellä, niin joutuu tilaamaan mun kanavaa, sovitaan sillä lailla. Noniin, tilaajien puolesta. Tässä on nyt tän ihmeen zombi-isän, vai onko toi demoni-isä? Ja sitten ton zombi-äidin yhdistelmä. Okei? Pitää laittaa vähän ääntä kovemmalle kohta, tai kuulu kauhean kovaa ainakaan videolle. Tää on paljon helpommin kuin toi aikaisempi. Mitä ihmettä? Okei, ei olekaan. Ei oo, mä en osaa yhtään mitään. 16 missiä. Noniin. Vitsi, tää on muuten siistiä jouluteema. Siis tuolla ihmeen kaikilla jouluasut täällä. Noniin. Noniin. Hyvä. Padadadadad. Oi, hyvin meni. Oi, mä tykkään, että noin laulaa yhdessä nytte. Siis mä en ihan sika siistiä, että ne laulaa yhdessä. Koska mä tykkään molempien äänestä omalla tavalla. Pipu, mamma, mamma ja pipu. Niin, niin se menee. Vaikka nyt tulee ihan liikaa shittiä täällä ja pääniä. 23 missiä. Tää on helpommin kuin se toinen. Noni. Okei. Okay. Hyvä. Nyt lähtee. Boom! Ei ota kauhean hankalaa. Siis on tää hardilla vielä. Okei, nyt tulee tää kimeä versio. Okei, nyt menee huonosti, nyt menee. Toi meni huonosti, tuli ihan sika paljon missei tossa. Onks tää sun paras yritys haastaa mua? Laita enemmän näitä nuolia. Suolia! Huhhuh, mä en tiedä, onko toinen biisi rikki vai? Tässäkin taas olla joku rikki mun mielestä. Taas olla seuraava biisi. En muista, tämän biisin nimi taas olla kokoa vai? Oliko se kokoa? En mä tiedä. No niin, onko se rikki vai ei? Älä on rikki, älä on rikki. Älä on please rikki. Mä en kuule mitä. Hyvä, se toimii. Okei, okay, tää on paljon energisempi kuin toi äskenen. Tyy. Tähän mennessä menee ihan hyvin. Noi tuli. Okei, nää menee paljon nopeammin. Okei, mä taisin nyt mikä tän idea. Joo, mä taisin sanoa vähän liian aikaisin jotain. Tää menee paljon nopeammin liikkuu. Noni, keskity. Siitä. En mä jaksa. Shittia tulee. Oi, mä oon häviöllä. Mä en häviä. Okei, mä oon vähän tappiolla tällä hetkellä. Pakko keskittyä. Nyt pitää keskittyä oikeesti. Ties toi meni paljon paremmin. Miksi toi mittari on vikin tollain? Noni, mittari liikuu vähän toiseen suuntaan. Mä oikeesti hävisin to. Siis oikeesti, toi on jo paha, toi on paha. Huhhuh, toi oli paha. Tosi näette muuten game over ruudussa aika läppä. Huhhuh, toi oli paha, toi oli paha. Pitäis mä jäänyt suoraan tohon ihmeen kolmanteen, eli Winter Horrorland on kolmannen biisin nimi. Mä menin suoraan kolmanteen, mä en välitä, että mä hävisin tossa. Ai vitsi, toi on hyvä ääni. Mä menin täältä freeplaystä siihen. No niin, mä vähän saatan kusettaa teitä, että mä en nyt vedä viikko vitosta läpitte kokonaan sillai. Koska, näettekö tossa, eggnog, mä oon vetänyt sen läpitte. Siihen tuu skorea, jos et oo vetänyt sitä läpi. Tosiaan joo, Winter Horrorland on kolmantena. Ja siinä on aika outo mikä tää hirvi oli? Siis tää on niinku joku demoni. Siis tää on vielä viikko vitosta. Oh, niin tähän on tää sitruuna. Demoni vai mikä ikinä onko? Okei. Okay. Aha, niin kun tää tyyppi puhuu oikein ihan oikeita sanoja. Wow.
Siis jos kuulet, että tyyppi tässä puhuu oikeesti oikeelta sanoa, että vastustaja. Noni. Tää on tosi hidas. Siis mikä vaikeustaso tää on? Oha, nyt se alkaa kuunnella. Mitä täällä puhuu? Mä en saa mitään selvää ton puheesta. Noni. Aivan helppo. Missä se oikeesti toi yhden vielä? Häh? Miten mulla on 5 missiä? Tää on sika helppo. Noniin. Okei, toi oli hyvä kohta biisissä. Toi kai läpän näköinen, toi tonne sitruunademoni vai mikäkin onkaan. Eikö sitä kutsutaan Limon Demux? Tai mikäkin onkaan. Ei ole sukatti sitruuna. Ei ole puuhöylä! Oi, toi oli hyvä toi. Joo. Se kosti niin creepiltä. Siis toki tää on creepy, mutta ei tää mun mielestä tätä biisi mitenkään on hyvää. Mä en saa yhteenkään sanoa selvää. Mä en ymmärrä mitä toi puhuu, mä en saa yhteenkään sanoa selvää mitä toi sanoo. Mikä toi meni just? Miten mä oon 10 missiä? Mä ees liikun nopeeta. Pitäis sanoa jotain selvää, mitä tää puhuu, mutta en mä saa. Mut sen mä tiedän, että ton ääni on creepy ja toi on creepin näköinen. Toi on tosi creepin näköinen, mutta on pään muoto vähän hassu. Nyt mä sain ensimmäisen sanan selvää, mitä toi äsken sanoi. Se sanoi äsken boyfriend. Noniin, huhhuh. Siinä oli viikko vitonen. Ei saatu toista biisiä läpi, mutta kolmonen saati. No niin, viikko 1, 2, 3, 4 ja 5 läpästy. Enää meillä on viikko 6, joka on paras viikko kaikista. Harmi, että tässä olisi normaalisti tuossa tietokoneversiossa kutskeneja sun muita, mutta nyt tässä ei ole niitä, kun mä pelaan tätä ihmeen puhelimella. Plus, että tässä toi on 3 biisiä, Senpai, Roses ja Thorns, niin toi Roses on ihan sikahyvä biisi, mutta se on rikki puhelinversiossa, että se on aika surullista. Miksi mä hardilla vai millä? Mä menen normaalilla. Tosiaan joo, tää on siis siitä hyvä, että tää on, niinku, tää on videopeli sisällä, kuten näette. Tänään täällä herrasta puhelimella. Tää ei oo niin hienon näköinen. Noniin. Hyvä. Tääkin on hyvä biisi mun mielestä. Noniin. Näin tässä on parhaat. Onks ton nimi taas olla Senpai? Ton ihmeen vastustaja. Boom. Mulla on 10 missiä nyt. Pitää ottaa kyllä ääntä. Tää on niin hyvä biisi. Noin. Boom. Ei perkule. Eikö se ole enempää nuotteja? Nuotteja. Nuolia. Pistä paremmaksi. Okei, nyt se pisti paremmaksi. Okei, nyt se laittaa näitä nuolia. Okei, tää. Keskity. Tuo on ihan sika helppo. Se ei tää minkään mahdoton todellakaan. Ois pitänyt laittaa hardiks. Nyt mä alkoi kaduttaa, että mä laittanut hardiks. Boom, siinä oli se. Eli sit seuraavana toi ihmeen tietokoneversio suuttuisi mulle ja sillä kanssa saattaa vähän enemmän näitä nuolia. Mutta tosiaan tää on rikki, eikö ookki? Onks ne korjannut tätä? Ei on, ne ei oo korjannut tota. Tosiaan toi olisi tosi hyvä. Mä voin ehkä tehdä videon tosta, mutta joo, nyt on kolmas roundi. Ja tossa toi muuttuu demoniks. Joo, toi näyttää vähän erilaisella nytte. Pum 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 pum, tääkin on hyvä. Tää on todellista, tää on myös tosi hyvä biisi. Boom. Toi on paljon pienemmän näköinen kuin mitä siinä tietokoneversiossa on. Toi on paljon isompi toi naamahirviö. Ja miksi toi näyttää tämmöstä Earthboundista kaikasilta toi ihmeen Glass vai mikä se on? Toi naama. En tiedä mistä, ette varmaan tiedä mistä puhun, mutta ne jotka tietää Earthboundin niin ehkä tietää.
Okei. Mitä mä teen? Come on. Tum tum pararam. Tulee koko ajan pää. Nyt tulee täydet. Kaikki tulee sick. No niin. Se siitä tuli jo kuuli. Mä en ymmärrä miten se on tässä täysin tota ihmeen sick kohta. Mulla tulee pelkkää shittiä sieltä haha. No niin. Okei, nyt tulee pahainen pahempi. Siitä. Vieläkö se jatkaa? Paljon sä jaksat? Joo, siinä oli round 3 tässä viikko 6. Olispa se 2 toiminut, olispa tässä niitä kutskeneja, mutta joo, tää on vähän tällainen tässä puhelinversiolla. Joten siinä oli Friday Night Funking. Kaikki 6 viikkoa ollaan läpästy nyt, tai no, viikko 5 läpästy toista roundia ollenkaan. Mä eikö myös yrittää uudestaan sitä? Tosiaan joo, ei nyt päästä ihan kaikkia biisejä kokeilemaan, mitä tässä on, koska esimerkiksi viikko 7 ei ole ollenkaan tässä puhelinversiossa. Mä en tiedä, kuka tän on tehnyt tän puhelinversion. Ja tässä lukee beta-versio, että tullaan varmaan muuttaa sitten, kun tulee kokonaisena. Mutta se on joo, eli kaikki nämä viikot vedettiin täällä sitten. Viikko 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne on vedetty läpi nyt. Tosiaan joo, mennään ensi pinnan parissa. Musta laittaa tykkää sitä, tilatkaa kanavaa, laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta, antaa hyvää onnea sun muuta ja kaikki clickbaitia. Joo, mennään ensi pidon parissa ja siihen asti se on. Jolloo!